Mitä sulle se on paljon sattunut? Se nauru. Nauru sitä oikein. Jokohan tuo jackpot. Saattaa meilläkään joskus on ollut. Se pitäisi tässä olla se ensimmäinen. Näin eikö näe missään sitä. Mikä ei? Kun se tulee tänne päin se. Onhan ryöt. Sävällä. Ei mitään. Ei, eilenkin tässä oli se siika ja nyt on aivan tyhjää täällä. Tässä oli se. Tämä on sitä meidän tuuri. Mikä tuo on tuo vihreä? Pohjassa. Jotain kilimmaa. No joo, otetaanpa tuosta. No niinhän se voi. Ei tämä kyllä oikein hyvältä näytä. Kyllä tämä oli samanlainen reissu kuin mitä meillä on ollut. Mitä se on, että pitäisikö se olla sillä lailla tehdä se päivä joskus, että koko ajan hässä? Niin se on. Niin se on. Niin se taitaa olla. Sä ravistelis nuo paskat pois. Niin. Joo, ei se mene sitten likaseen pemmiin. Siitä ei vissiin mene ollenkaan. Ei mene. Ei täällä ole Mä mitään. en tiedä mikä kala on. Se ei. No semmonen siellä voi kyllä olla. Ei se siikaa saata. Nyt on pohjassa. Pitää vähän mennä tuonne perseellä tuolle. Siellä on majeet tietenkin. Ei oo, kiveessä se onkin. Tää siitä vähän ohi. Ihan rauhassa vai? Voit käyttää sitä tuon puolesta airua. Tämä istiä tässä. Päästään tuohon. Se kato vääntää sitä venettä. Mä tuli ennen kuin ne oli semmosia ite veistettyjä nuo airot, niin mistä niitä sälöjä lähti. Se aina tarttu kiinni. Niinhän se on. On niinku siljattuja nämä, ne on lakattu. Mutta eihän niitä ollut lakattu enää mitään. Ei. Oliko se kivi? Kivi. Jotakin painoa on kun. Joo. Kylmäpä on tuuli. Ei tämä ole tosiaan. Tämä vielä. Kyllä se vai on sitä meidän tuuria. Ei täällä oo Olisiko mitään. sitä siikaakaan ollut, jos se siellä teet? En minä tiedä, olisiko sitä ollut. Tai Ei, mutta olisiko se vielä pyynyt? Olihan se vissiin oikealla. oli kai, oli. Ei tässä oo ollut mitään, kun tässä on ollut suttiakkaan eikä mitään. Siellä oli yrittäjiä pikkuja ollut. Ranua niitä ukkoja, kun siellä loppuyöstä kysellä siellä vessassa. Pitää aamulla lähteä. Mitä ne mukaan hommaa? Mitä ne yrittää hetkeä? Saattaahan ne lähteä johonkin huoltoasemalle katsomaan. Ne laskee työpistää, kun ne valvoo. Nämä menee tämä verkon nämä puhistukset sitten. Ensi kesä. Ei, kyllä ne tulee semmosia suojapäiviä. Tulee. Ei se tämä on vain nyt 1 viikkoa vissiin tai kyllä. Joo. Se ituu vielä. Se pitää ajaa ennustaa. Onko sinusta tullut ilmastonmuutos, vai onko näin rumppeista mitään? Ilmastonmuutos? En minä tiedä. Ja ei Suomia sillä lailla koske muuten koittaa. Tänään oli se, tuolla on kala. Särki. Ja pohjassa ja tukevasti. Niin oli se ilmastoukko. Niin sanoi, että se täytyy vielä tiedä sitä, että kun sitä kasvukausi pitenee ja sadot suurta.
Nää hoksani ja kalakin tulee enää. Ei tämä... Miten se illalla olikin niin? Eikö näyttänyt? Niin, tuntuu, Nää jo että... juhuli etukäteen. Niin, että tämä on ihan täynnä jotakin. Niin. Ja ajattelin, että mä en nyt tuu Niin, aikaisin. ei oo mitään. Aikaisin, että Pohoja kalaa siellä. En tuu aikaisin, että kerkiää käydä kalaa. No, tuokin on tietenkin täynnä kiiskejä saada. No niin kai se on. Seipiä. Niin. Älä ole, kyllä siellä on maitoa. Ei semmoista maivonlähtöä voi olla kuin eilen. No ei. Kyllä tämä taitaa loppua meillä tämä yöksi jättäminen. Niin se on. Niin se pitää ottaa semmosia päiviä. Niin ihan. Kannattaako enää tälle syssyyn? Ei taida tulla enää. Mikä siellä? Siellä on iso apo. On komia. No se on komia ahave. Yksi. Tämä vielä harva verkko. Eikö ole ihan uskomatonta? Jotakin mälsää tässä nyt on tässä meidän hommassa. Jotakin mälsää. Nyt sitä rupeaa tulee iskiä. Älä hättäile, älä hättäile. Tässä näin pallukat. Joo, niin oli hyvä tässä. No, nythän ei tuule paljon. Ei, se on aika hyvä. Kyllä tämä nyt vielä. Minä voin käydä. Siellä onkin on jonkunnäköinen ihan syötävä ahve. Ainakin tuolla ainakin yksi. Onko tämä maivahan se? Ainakin yksi maiva. Siitä on syöty. Joku on syönyt. Pää. Niin. No se ei... Me tiedetään melkein mikä se. No mikä? Eikä mikä se olisi pää. Niin pään syönyt. Eikö ole erikoista? On, se on. Se on voinut niinku väärältä puoleen olla sitä verkkoa. Voitko toinen? Kiiski. Mikä tuo? Kiiski se. Seipi. Onko niin paljon? Kyllä se on ihan syötä. Haamenestahan pystyy ne tukset, eihän siinä paljon ole niitä. Tää on seipi. On se seipi. Tuolla on saatu. No, ei. Ei, en minä tiedä mitä siinä tapahtuu. Tuolla tulee. Kato, ja syöty oikein Niin kun sen käy syömässä. mallikkaasti syöty. Ei helvata on vikaa. No ei näitä kante yöksi jättää enää iän. Siellä on yksi täysinäinen maailmassa, kun siellä niitä varmasti on. Joo. Niin, Joo, aina pitää, nyt on nähty tämä. niin on näin. Kato parrappalat, siinäkin on pää jäljellä. Joo. Niin, ei, ja mikä siitä on pään syö? Onko se ollut kumpi se? No maivahan se on. Siitä on pää kova. No, ei. On siinä yksi ehyt maiva. Ja kyllä on melko harvassa. Kiiskejä on nyt aika ruhtinaallisesti. Mä en... No... Sekin... Kato niin pohjaa mennyt tässä varmaan. Näin joskus. Onko se on maiva? Ei olekaan silakka. Silakka, kyllä minä että se on oikea kala. Kyllähän se, jos se sillä lailla olisi niin kuin eilen, että montako sulla on maivaverkkoa? Onko sulla 60 metriä olemassa? Mulla on niin paljon, että... Semmosia kato Ei paljon ne- se ihan täyden määrä ja kokis vai sillä töi olisi. Niin se on niinku tuossa jäätäis pyörimään. Katso, että ei lokittuu eikä Nee. Tämä... Sen voi syödä. Onko tuossa sitten maiva? Oh. On siinä hommaa sulle 80 päivänä saat nuo perkät. Oh. Kato. Tulee mieleen se melkein se meidän
kesäreissu. Kyllä tämä oli nyt, Joo. oli noin Olisi tämä. hyvä, kun olisi Matti Mikä Uusila tämä? käynyt noissa syötiksi koulussa. Siellä on vissiin ihan maiva ja elävä ja täysinäinen. Ja siinäkin on elävä ja täysinäinen. No täällä peremmällä ne. No, siinäkin oli melko hyvä. Meillähän nukis. Syöty. Eikä se tuo, jolta on pääsyöty, ei se ole miksikään mennyt. Mä otin vain pää ja sitten vähän aukasin ja sormella viittasin. Ei siellä paljon mitään ole tuossa maivassa. Ei. Mikä siellä? Maivat. Silakka ja maiva. Siellä on maiva. Tämähän rupesi tämä loppupätkä menee. Hän oli eilenkin ne. Joo, ihan niinku se... Pantiin, ois tää nyt panna tuota ehkä, no ei nyt. Tuollakin tuota, mikä se kello on, sukulaiskaloja. Täällä On tulee... siellä pääkin, kato. On siitä syöty. Ja kiiskiä on ihan Sieltä ruhtina. on kans syöty. No. Kumpi se on sitten? Hyle vai tuo? No tästä ei nyt saa selvää, mutta kyllä se hyljekin täällä käynyt. Siinäkin on komia. Kyllä sen voi fileeksi. Ei vitsi. Päitä ja kiiski. Tämä on hoitokalastus. Tämä on hoito. Ei saa. Onko tämä maiva? No mikä se on, mistä on puolet veetty sitä pyrstöä? On. Kato. Maiva. Maiva ja onkohan ollut Siellä mätimaiva? on oikea kato. Siinä on oikea maiva. Ja sielläkin on maiva. Ja täälläkin on. Onko tämä maiva? Ei oo. Oho, onko mulla mennyt näitä tänne? Tässä oli maivaa tässä. Se oli eilenkin kun laskettiin. Tähän ne tarttu heti. Joo, tänne ulommasko ois. Sillä lailla, että käydä. Oli siellä mujuvalkoisenkin oleva ainakin sen teuraston. Mulla sitten oli semmonen valakoinen varma. Kellä se on? Valkoinen farmari. En minä. Kenen tuo rakka? Missä? Eikö se ollut sen rannassa rakka? No se oli tuo mies. Jaa, joo. Sekö se lannaa tuota tietä vai? No, Kenen rakka? sekä se vissiin. Nämä pitää jonkun verran tuossa Ei jää naru siellä.